hyvää uutta vuotta vaan kaikille tai uuden vuoden odotusta. Eli nyt kun näitä oli paukkuvideoita on tehty tässä näin tuubiin yksi ja toinen, niin meiltä samanmoinen. Keskustassa ei ollut Sokos ja eipä se ollut Tokman niin kuin Anttilan alakerta. Ne oli vissiin ehkä ainoat paikat, mistä sai ostaa paukkuja. Ja molemmissa oli rakettitukku. Eli siihen oli nyt tyytyminen, jos ei halunnut lähteä ajelemaan kauemmas. Ja autolla, jolla meitä ei niillä ole. Joo, ei ole. Ne antoi tämmöisen jonkun 20 ilmaislahja. Täällä on joku koodi takana, voi voittaa auton ostoon rahaa tai sitten jollain postimaksulla tilata itselleen kännykkäkuoria tai powerbankkia tai latauskaapelia ja niin edelleen. Pitää niin vähän syvennyä. Joo, mutta nämä maksoi 25 euroa nämä ostokset ja tämän näköinen, mikä tää on? Big, tykki big. Kunkku. Kunkku. Joo, kunkku tykki big. Joo, ja näissä on ilmeisesti taas ne nössöt turvasuihkut, mitä kaikki haukkuu, mutta en tiedä sitten polttaako niissä näpit vai ei. En muista mitä makso. Otin kun oli halpa mun mielestä. Sitten oli 200, tää on niinku roomalainen. Jätti roomalainen. Jeps, lähtee 200 paukkua. Ja ne tykkää. On kyllä joo. Ja mitäs muuta? Sitten nää oli vähän tämmösiä ei-paukkuvampia ostokset. Sitten oli tämmösiä pienoista tulivuoria. 5 kappaletta taisi maksaa 5. Tuon mä kyllä veikkaan, että toi kunkkutykki pitää meteliä. Kyllähän se lähtölaukaus aina siinä tekee. Sitten, oli kultasuudelma. Meillä tykätään suihkuista. Ja sitten raketeista. Mä en ole mikään patojen fani. Mun mielestä padat on pelkkää pahvia. Mä haluan, että siinä on se raketti ja se voimantunne, mutta nyt en ottanut raketteja, kun mä en jaksa kanniskella mitään lähetyssysteemeitä mukana. Joo, se on vähän hankala se. Ja sitten ne tytöt myy mulle tämmösiä, että kun tulisi tasasumma, niin ota tämmösiä spindereitä eurolla ja minähän... Varsinkin kun maksaa kortilla, niin niillä on hirveästi merkitystä. No niinpä, joo. Eli nää on... Olin helppo. Nää oli tämmösiä eri värisiä ja ilmeisesti sui pyöri... Eli varmaan niinku ufoja. Joo, mutta veri maassa. Joo. Niin, ei kun ufot nousee jo. Ufot nousee ilmaan ja sitten oli tämmönen paukkuvyö. Eli tämmönen jättipapattimatto, millaisen mä oon aina halunnut. Ja sä sanoit, että ei tehdä nyt videosta pitkään, kun sä et jaksa kuvailla, mutta mä nyt vielä selitän, että muistatteko, kun oli ne vanhat kunnon tykinlaukaukset, saksalaiset, ne dynamiittipötkön näköiset, mitkä draapastiin, ja sit saksalaiset mustat styroksi pallotykärit, voi vitsi. Ja ne oli niinku kovin juttu ikinä. Ja sitten tuli Thunder Kingit, siis ne oikeat Thunder Kingit, ei ne mitä nykyään myydään. Voi vitsi, mikä jysäys niistä lähti. Oikein niinku naapuruston ikkunalasit helisi, kun sellaisen pisti. Mä oon aina tykännyt papattimatoista. Joo. Sitten niitä piti silloin joo pienenä purkaa matosta, ettei pailla ja tehdä kaikkia viritelmiä. Joo, äiti kyseli, että näitä sai ostaa 12-vuotiaat silloin. Mm. Ja äiti kyseli, että mitä sä oikein teet? En mitään, ja mä purin näitä mattoja. Ja sitten niitä yksitelle. Joo, meillä oli usein semmoinen kynttilä, mistä niitä sytytettiin ja heitettiin. Mä en uskaltanut pitää sitä yksittäistä kädessä. Joo. Mä aina yritin niitä laittaa killumen päälle. Ja sitten tämmöisen papatin, niin sen pystyi, kun sen katkaisi tällä keskeltä, niin siitä tuli semmoinen pieni suihku. Se suihkus. Jotain nyt ihan vääriä juttuja täällä. Joo, ei täältä saa opettaa tämmöisiä. Ja sitten niin... Paitsi ihan kellään alaikäisellä sillä nyt ole mitään raketteja. Niin, ei saa olla. Hei, ja sitten vielä meidän sunottu. Mä kävin tänään vielä hakemaan niin tämmöisen Klaas Hussonilta maksoi joku 18 ja drapiat. Eli tämmöinen Primus sytytin. Unboxataan sen vielä tästä äkkiä. Eli tämän näköinen, siinä ei ole kaasua. Eli siksi ostin myös kaasua. Näistä saadaan kuule iso pommi aikaiseksi. Joo. In your wild dreams. Jotkut pistelee vaan kuule jotain munagranaatteja pulloon, mutta täällä pistetään butaania pulloon. Joo. Niin, piti vielä selittää niistä näistä Thunder Kingeistä, että sitten kun niitä tuli ja ne oli olevinaan kova juttu ja jee, niin meiltä nyt sitten sattuneesta syystä löytyi kotoota niin noita toppeja, eli tulen osoituspanoksia armeijasta.
jota tota, ei tarvitse sytyttää, ne vetästään ja heitetään menemään. Niin kaikki naapuriston mukulat, kun niiden Thunder Kingien jälkeen, niin kuului semmoinen jysäys, vähän toista luokkaa oleva jysäys, niin kaikki kääntyi katsoa, mikä toi oli. Mut joo, jäänyt hyvin mieleen se ensimmäinen Thunder King talvi silloin 90-luvulla, 90 jotain. Mutta tota noin, niin tämmöset paukut. Pistäkääs vähän kommentteja, mitä paukkuja teillä on. Joo, ja olkaa nyt ihmeessä varovaisia. Joo, älkää. Ei missään änkyräkännissä ja suojalasit päällä. Joo, täällä oli nämä ohjeetkin täällä passissa. Joo. Muistakaa ne, nämä ohjeet. Ei ole vitsin vuoksi. Joo. Ne ohjeet. Kyllä. Ja muistetaan vaan tuona aikana pistää. Joo. Täällä on, sitten on haukkuja ja eläimiä, jotka pelkää niitä. Niinpä. Ihan totta. Joo. Ei mutta hei, turvallista ja mukavaa uutta vuotta. Juurikin niin. Moi. Moi.